Maailman ennätyshypyllä 235,5 metrisellä Mihail Urman, Mihail Neumayer, kaksi Mihailia ovat siinä heti peesissä. Ja nyt Rok Benkovic maailmanmestariksi Pikkumäkeen Oberstdorfiin. Puskasta pomppasi kuin Pupujussi Rok Benkovic. Katsotaan mikä pomppu on nyt luvassa. Hänen jälkeensä muuten sitten Rumören, mutta nyt Rok Benkovic ja yleisö villiintyy. Se odottaa maailman ennätystä häneltäkin ja Benkovic tulee hänkin aika lailla säväyttävästi sieltä, mutta Matti Hautamäki saa olla rauhassa, kun katsotaan tuota maailman ennätystä, mutta nyt sitten on mielenkiintoista olla todella tarkkana tässä. 226 metriä kantaa tuo Benkovicin hyppy. Sivua omaa Slovenian ennätystä ja kumminkin tässä. Ja toiseksi menee. Teki sen 2 kertaa ja kyllähän se on ihan upea päätös Benkovicinkin kaudelle. Kyllä tuli puskista maailmanmestariksi ja ei voi kuin onnitella kaveria syntymäpäivän johdosta. Sai aikamoisen syntymäpäivän lahjan. Slovenian ennätys 2 kertaa ja siellä tulee kunniapalkinto tästä suorituksesta. Niin tulee. Ellei tässä lentomäessä kyykkää Peppaa matalaksi, niin tuolla saa ainakin häntä luun kipeäksi. Ainakin minä. Minä myös. Matti Hautamäki johtaa. 4,4 pistettä.